Juu, terve vaan taas. Ajattelin, että tänään olisin puhunut siitä, että olen tehnyt semmosia kehollisia harjoitteita nyt päivittäin. Ja joka aamu siis seison päälläni. En osannut seistä päälläni vielä ennen tätä harjoittelun aloittamista, vaikka olenkin tanssija. Mutta nyt olen jokseenkin oppinut seisomaan päälläni jopa ilman tukea. Ja sitten toinen, mitä harjoitan, on iltaisin käsillä seisonta. Sitäkään en ole osannut aikaisemmin juurikaan kauhean hyvin, mutta siihen tarvitsen edelleen vähän seinää avuksi, mutta mielestäni olen siinäkin kyllä aika nopeasti kehittynyt. Ja niin mä käsitin, että varsinkin se päällä seisonta tai siis tää, että on niinku pää alaspäin aamuisin, että se olisi niinku hyväksi ihmiselle, mutta en mä kyllä nyt just muista, että mihin se liittyy se asia. Että jos jollain on parempaa tietoa, niin voi ehkä sitten kommentoida. Mutta sitten semmoisen olen huomannut, että jotenkin on silleen jykevöitynyt tää ylävartalo. Tai siis, että mä nyt oletan, että se johtuu ehkä siitä käsillä seisonnasta varsinkin, että siis kun katson itseäni videolla, niin entisestään on jotenkin vähän silleen jäykistynyt tää yläosasto, että en tiedä, onko se hyvä juttu, mutta tietysti sehän on niinku ihan silleen palkitsevaa ihmiselle, että jos oppii jonkun uuden taidon noin niinku yleisesti. Joo, semmoista tuli mieleen siitä asiasta. Tässä näitä rutiineja voin aina pikkuhiljaksi availla, että mitä kaikenlaista olen tehnyt. Eipä tässä sen enempää tällä erää.